Cool. Ei oo, ei se oli niin tota iso tota kala, että se tuolta pitkän matkaa, kun on varmaan toistakymmentä metriä, varmaan parinkymmentä, no sanotaan 25 metriä noin apaut, niin sieltä juo, kun ne ui, niin ei jaksanut nostaa, niin tuohon tota laahasi, sit tohon kivelle nosti se ja veti jo sisukset sieltä ja noinkin se etenee. Nyt sen tempaseen, niin pääsekaan se etes lentoon. Kyllä. On niissä iso ero, mutta kun sä puhuit just tosta niin koosta. Juu, et sama väritys, mutta selkälokki joo, ja sit kun ajattelee, että noitte joku 5000 pari, niin sehän on periaatteessa uhanalainen, mutta sitten toi on nyt semmonen melko elinvoimainen, mutta on noikin vähentynyt. Merilokki. Onko toi muuten Karjala karhukoira? Ihan puhuta. Ei oo, tää on tuota... Tässä on Samojirin pystykorva isä ja sitten on kultainen noutaja ja Australian paimenkoira. Oho, sehän on veetty tuo turkki vaan lyhyemmäksi. Juu, eikö se vähän, ja sit väritys. Moni luulee Karjalan karhukoiraksi nyt sitä. Joo, ja sit vähän niinku vielä siroskarhukoira. Joo. Tää näyttää kaksi kertaa isommalta sitten, kun sulla on yhtä pitkä karva kuin tuo häntä. Joo. No niin, Tippa, lähetä. Tule. Näin. Jätä. Onks, mut ei hauku? Ei. Joo. Ei. Asutte kerrostalossa tai rivitalossa tai kohdalla? Joo, ei kun mä ajattelin just, että niinku aina, kato kun pystykorvista, niinku pystykorvistahan sanotaan aina, että ei oo kerrostalon koiria, mutta... Meillä on naapurissa mökillä karhukoira, niin se ihan lämpimikseen haukkuu koko päivä. No joo, just näin. Kato, siellä menee joku kirkko menee.